Nuorisotakuu on alle 25-vuotiaille tai alle 30-vuotiaille vastavalmistuneille upea strateginen analyysimahdollisuus, jolla sosiaalitoimintaa saadaan kehitettyä opiskelun suuntaan. Olemme luoneet erilaisia kumulatiivisia menetelmiä, joilla esimerkiksi sinulle voidaan tehdä se. Eli yksinkertaisesti sanottuna, mikäli sulla ei ole mitään opiskelu- tai työpaikkaa, kunta järjestää sellaisen 3 kuukauden sisällä. No mitä esimerkiksi? Sulle voidaan järjestää vaikka opiskelupaikka, kuten terveydenhuoltoalaa seurakuntaopistossa tai ohjata vaikka johonkin korkeakouluun. No entä jos mä haluan mennä suoraan töihin? Voidaan järjestää myös työpaikka, työharjoittelu tai työpajapaikka. Työpajalla voi opiskella alaa ja tehdä samalla töitä. No mitä aloja siellä on? Vaikka lääkäri tai lähihoitaja, kokki tai tarjoilija, tai vaikka asfalttiurakoitsija.